Alkaako ajatukset toimimaan ja juoksemaan nyt, kun oot taas normaalien ihmisten keskuudessa? I know we have to think big if we're going to make a difference. But not like this. I feel trapped. Nytkö klikkas? Nytkö se motivaatio löytyy? Oh, hei se flare. That's the signal. Okei. Okay, let's go. All according to plan. Let's go. Right. Yeah. Eteenpäin uudella motivaatiolla. Hey boys. Tuli sparraa teidän kanssa. I don't see any intruders. Crispin Freeman. Maybe they went home. Hey, over there. Sup, bitches. Target sight. Find him out. Okei, okay, noikin niinku ihan kovat piipussa ampuu näitä sotilaat. Okei, let's go! Okei, tää on tämmöstä peruspohjasakkaa, näitä me voidaan vaan hakata ihan juurikin sillä hack and slash -tyylillä, mistä puhuin viimeksi. Seuraavaksi jotain eliittiväkeä. Basic shit. Seuraavat. Porukka lentää ympärissä kuin räsynuket. Granaatti. Uhu, hyvä heitto! Okei, naatin heitin sotilailla on maastohousut. Toi on tommonen pien touch, mistä mä aina tykkään, kun peli tekee, että univormuväritys määrittää sen, että minkälainen sotilas se on. Just niinku klassisissa FPS-peleissä, niinku esim. Toi Shadow Warrior. Mitä sanoit? Oh shit, kilpiäjiä. Okei, hetkinen. Okei, sä oot eliittiä ja sä oot cool guy. Okay, your materials improve enough that a more potent spell is available. For example, in the case of the fire spell, the potency increase from fire to fira, and finally to the most powerful firaga. To access the more powerful spells, press... Oh, cool. Okay. Okay, eli fira. Nyt se käyttää 10. Okay, carry. No, wow! Se todellakin tehos. Hyvä. Se löi ohi. Nyt se blokkii taas. Ohjuksia. Ai, se vaan potkaisee, se vaan kaataa ne. Käy sekin. Ei mitään eeppistä niinku hacking into the mainframe, vaan se vaan kaataa ne. Okei, lisää missä? Oh, voi pojat, teitä mulla olikin ikävä. Oh, mitä? Ah, mä taisin painaa dodgea vähän väärää aikaa. No. Hetkinen. Okei, hoidetaan sitä granaatinheitin äijää ensin pois. Tosta, spelli, fira, poistetaan se. Noin. Ja sitten. Oi hitto, se keskeytti. Staggered. Joo, se oli siinä. Noin, hyvä.
Okei, se kellistää taas yhden siellä. Tässä vaiheessa mä nappahan High Potionin. Ja meillä on Limit Break myöskin. Se on arvokasta työtä, kiitos paljon. Ja nyt tulee varmaan lisää. Okei, nyt voitais testaa sitä ifrittiä vai mitä? Näitä on paljon ja ne on nopeita. Okei, miten mä kutsun sen? Pilli. Mä veikkaan, että ne voi. Ne saa sitä aika helposti kiinni. Mehevää purtavaa. Okei. Mä ehkä halun mun limittejä tähän käyttää. Mutta perus Fire varmasti kyllä sattuu. Oh yes, hyvä! Nice! Ooh, get countered, motherfuckers! Kohan kukaan teistä ei käy mun kurkkuu kiinni? Just noin! Spell, Fire, et sinä, vaan sinä! Done! Okei, okay. Hyvä. Se yksikin niistä kuoli. Se varmaan... Hell of a show, man. If only the ladies loved you that much. I'm glad someone's enjoying themselves. Jotakuta ei purra koko ajan. No se on hyvä, että Wedge kävi tankkaamassa ennen operaatiota. Oh shit! Okei, no meillä on limitti. Kai meillä on se meidän limit break vielä. Miksi ne ei säily tässä? Hell yeah. More than you know. Look what I found. Let's give these jerks a taste of their own medicine. Jotain miinoja, pommeja. Shit. The summon gauge. When facing a formidable enemy in battle, the entity slumbering blah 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 blah. When this gauge is completely filled, you can call upon the summoner for assistance. Okei, okay, tossa on meidän summon meteri. Okei. Okay. Haipotioni äkkiä tosta. Ja sitten, let's get to it! Se charge! Hyvä. Okei, miinoja. Ensin käytetään ne miinat. No niin, tulkas tänne. Just noin, hyvä. Tää on melkein sitä kerännyt. Braveri. Ihan se... melkein. Tää soundtrack on niin vitun kultaa tässä pelissä. Ihan oikeesti. Noin. Eiköhän tää ollut tässä. Damage! Okei. Okay. Voidaan kutsua se summoni ihan just. Haluan hiilata itteni ensin. Hetkinen, nouseeks toi? Ei, se on vaan osissa. Loistava. Okei, okay. Teissä taas tätä summonia. Se nyt ei oo staggered vielä. Nyt! Get in here, ifrit! Do your thing. Niin cool! Summons fight alongside you for a brief period and the remaining time is indicated by their gradually decreasing gauge. These beings have a will of their own and engage the enemy as they see fit. However, you can command them to unleash unique attacks by expanding your party members' ATB charges. When the summon gauge is completely depleted, a summoner will execute a devastating ultimate attack before they depart. Okay. It's on him.
pressuret. Spells. Fire. Yes. Lisää ATPtä. Ja nyt se summoni voi tehdä jotain. Crimson Dive. Anna mennä. Yeah, baby! Eiköhän se oo siinä. Sanos muuta. Ah, lisää. Ettekö te just nähny mitä me tehtiin? Catch these hands. Oh shit, Roche. En ajatellut, oltais nähty sitä näin äkkiä. Korsit sun pyörän? Okei, hyvä. Oot kätevä käsistä, tai sit sulla vaan on monta niitä. On meillä yleisökin täällä. You turned the key. The engine roars with excitement. It hungers to be set free. Fall back. Right. Come on. Sotilaat kysyvät, joo, okei, ei puututa tähän. Toi Roche ei varmaan tappaisi ne, jos ne puuttuisi tähän. It's been a long time since I fought a duel out of the saddle. But, for all the miles on the clock... Nopee, kaveri, johtuskohan tosta sen pienemmästä miekasta? I'm just as fast as I ever was. Bring it on, fruitcake! Ah, se hiilas meidät! Okei! Se käytti blitzardia. Mun pitää assessaa toi. Sähkö. Okei, nyt tulee tuli. Hyvä, meillä on Fira. Hitting him with physical strikes and blocking his attacks will eventually make him easier to interrupt. Anytime now. Pitää huolta meidän omasta HP:stä kyllä. Jätkä lyö lujaa ja nopeasti. Okei, se on... Oh, shit! Mitä se tekee? Älä nuola se sitä terää, se olisi niin klisee. Älä please nuole sitä. Joo, okei. Okay. Haluatko jatkaa? Ouch! Okei. Perkele, en ihan ehtinyt kontteraamaan sitä. Ei taaskaan. Okei, mun pitää katsoa, kun mä näen ton Dodge-tekstin sen pään päällä. Pressuret, loistava! En ihan saanut. Hitto, vie toi sattuu. Staggeröidy nyt! No vähän lottoon nyt, mutta... Jep, valitsin oikeet numerot. It's over! Satisfied? Alaks mä paukuttelee sun henkseleitä vielä? With such fleeting pleasure? Hardly.
There are higher heights to which you and I can still soar. Varmasti. Keuli nyt vittuu sillä pyörälläsi ja nähdään joskus myöhemmin. Ah, lisää. Missä Jesse on? No siis se on nyt siellä muualla tietenkin hakemassa sit räjähteet, mut... Shit. Okei, tää on hyvä, että me saatiinkin tommonen pakkomielteinen kilpailija just nyt. Se haluaa olla se, kuka meidät pieksää. Kukaan muu ei saa. Until then, try not to die. I'll see you on the road, my friend. Teen parhaani. Jätkä on sekasi. Millaisia kohdalla muut soldier tiedetään? God damn it. Milloin me nyt oikeesti päästäis lähtemään pois täältä? Mitä kävi? Mihin ne... Mikä ne räjäytti? Mitä? Run! Run while you can! Friendly! Friendly! Stand down! Keitä nää on? Here. No muuta avalanche. No ne varmaan hoitaa Wedgin kunto. Wedge will be fine, but you won't be if they start asking questions. And who are they? First guests to the party, another avalanche cell. Our holier-than-thou friends from the old guard. It's always their way or the highway. Lately, they've been a real pain in the ass. Till now. Se on hyvä, että ne tuli tänne, mutta mitä mieltähän ne on tästä... No, meidän operaatiosta. We've been on the outs ever since our cell got labeled too extreme. Though they're the ones running around with mil-spec gear. Word is, they cut a deal with Wutai. Promised them all the materia in Midgar, apparently. Think there's any truth to that? Nyt tuli paljon info. You tell me. Tällä hetkellä mä haluan tietää, missä Jesse on. I think we're the only ones who've realized the war's over. Ah, no niin, sieltä se toinen flare tuli. Okay, mission complete. Let's make our way back to the lot. Mutta tää nyt ei vielä selitä sitä, minkä takia ne vartijat oli pistetty kylmäksi siinä portilla. Looking a lot more crowded now. Security's out in force. Just what we need. Ei tätä hommaa pysty pitämään mitenkään salassa tässä vaiheessa. Ihan varmasti Barrettikin saa kuulla tästä. If we stuck around or went back, he'd only get upset. Why is that? Because a soldier wouldn't understand. I'll tell him you're worried about him, though. Many of our citizens have already been disturbed by the alarm. Squad A will set up here and search the suspect. Älkää kattoko tänne. You made it. Over here. No niin. Se ehti nopeasti sinne. Ah, niin mä katsoin, että se flare olisi tullut muualta, mutta ihan sama. Ei sillä väliä. I mean, it made my job a lot easier, but wait, where's Wedge? Ah, ne dumppas sen aidan yli. That was close. We'll go get him. Hey buddy. No niin, raahatkaa se vaan pois. Come on.
not my finest hour. You get hit? Just winged, I think. Oh, shot! Really? Let me see. Are we seriously doing this here? That's... wow. Niin se koira purista perseeseen jo. Your ass is fine. That's a fine ass. But the only casualty is your underwear. This is like a bruise or a mild burn at worst. Sot. Joo, sot fine. Sot fine. Let's go. Hei. Just huomasin kans. Cloud, sun ihmisyys näkyy. Mennään muualle hymyilemään. Yes, hyvä. Okei, mä tykkään tästä. Mä tykkään tästä meidän dialogista. Mä tykkään tästä, että me tykätään toisistamme. Tää on fine. Niin, hypätäänkö me nyt sieltä reunalta laskuvarjon kanssa vai mitä me tehdään? Onks sulla helvetin pitkä naru? Mitä pitkin me lasketaan alas, se polttaa meidän hanskat. Onneksi nämä vartijat ei koskaan käynyt ympäri. No attack! Se kaikki räjähtely ja ne ampumiset sun muut oli... Ne tuli sieltä harjoitushuoneesta. Mummo, näytä sille! The critical hit. It's Wu-Tai, isn't it? Let me get my gun. I'll teach him to mess with Midgar. Don't you worry about me. I killed myself a platoon's worth of them back. Ah, mun puhelin soi, pikkuhet. Häh, kaverilla levisi auto. Ei sentään kyytipojaksi tarvinnut lähteä, mutta... Tai kyytsääjäksi tarvinnut. Ma'am, please, calm down. I need you to go back inside and stay there. An emergency's been declared. It's Wu-Tai, isn't it? Okei, se on sama dialogi. Eli Wu-Tai on naapurikaupunki kautta naapurivaltio. Jos Midgar on... Onks Midgar valtio vai kaupunki? En tiedä, menee liian poliittiseksi. Mennään vaan himaa. Pyritään Tifaa tekemään meille drinkit. Eikö sitä putkia voisi vaan hitsata poikki tai jotain? Ehkä se saattaisi olla aika vaarallista. Cloud was just saying how he hopes to come back and try the Midgar special next time. Really, huh? Cloud said that? Sure did. Wants a whole pie to himself. Isn't that right? That's right. Really? Well, okay then. Maybe I'll lend Mom a hand next time too. Se tulee vielä nopeammin se pizza. Super duper awesome. Tää on Mugle-mitali. Mitä niille tekee? Ai materia. What's this? Orb of Revival materia. Huu! No, potioni. Hetkinen, nähdäänkö me täältä jo? Joo, kato! Me ollaan nytten niissä semmosissa niissä, kun alhaalta katsotaan, me nähdään niitä alueita, missä se runko on semmonen harva. Me tarvitaan olla semmosessa paikassa just nyt. Tuolla se slummi on. Jeesus, nyt kun katsoo täältä ylhäältä sinne, niin... Aika kattava alue. No se slummi, ja siis sehän levittäytyy tän koko ylhäällä olevan pizzan alapuolelle. Et sä nyt vittu oikeesti mitä laskuvaroja on meille järkännyt. Bingo. I have figured my dad got it wrong, but nope. They're here just like he said. Parachutes? Okay. What do you mean half figured? 50-50 is pretty good odds if you ask me. Se on tai se ei oo. This is gonna be fun. Wait, Thanks guys. I really appreciate you coming all this way with me. And like I said before, I'd be grateful if you kept this between us until after the mission. I don't want to complicate things. Sure. Niin kunhan Barrett ei lue aamulehteä. Me. Hey Cloud,
You let him down gently, all right? Pudota kukki. Meillä on reikä meidän varjossa. Wait, I almost forgot. One more thing. Stop. Stop it. What in the hell you Vaarallista. Easy, you'll make us fall. Not if you do first. Swing by my place after, so I can pay you in full. Lisää materia. No, fist bump. Oho, stealthy fist bump. Cloud fist bumpas Jesse. Give me a minute. No. Why you have to be such a hard ass, bro? I ain't your bro. Jabroni. Niinku, okei, eihän niinku, se miksi mä heitin laskuvarjoarvauksen oli, et ei kai, niinku, se on ehkä ainoa realistinen vaihtoehto muuta kuin mennä vaan hissillä alas. Silti se mi läppää, että arvasin sen oikein. Kunhan nyt vielä pudotaan oikeaan paikkaan, ei tarvis jalkapatikassa mennä koko slummin läpi. I wish I could have done more. Just got hurt. Hei! Teit just tarpeeksi. Kyllä, nimenomaan. Be proud. Yeah? Yeah! Wholesome moments. Seems like we're flying high these days. Now, more than ever. He's a keeper, all right. Yeah. Together, we can take on the world! Mä innostun koko ajan enemmän ja enemmän siitä, että mä tiedän, että me ollaan vasta niin kuin tarinan alkuvaiheessa. Me ollaan alkupuolella vasta. Mutta me ollaan jo nyt nähty sairaan hienoja, siistejä kohtauksia. Ja toikin koko operaat, ei tota ollut alkuperäisessä. Toi oli siis ihan uusi juttu. Mun mielestä toi Rosheikin on ihan uusi hahmo. Mahtavaa. Dikkaan tästä ihan hulluna tähän asti. Home on my own. After all, I'm only a little sore. It's cool. We'll go together. Aw, thanks, bro. Bro! Bro! This way. Think Jesse and Biggs made it back safe? I guess. Cool if we check on them? Mm-hmm. We'll pass by their places anyway. Sure. Oh, niin mistäs nää pojat tuli? Hei, sä oot se, kuka haukkuu mua kusipääks silloin aikaisemmin. Huh? Ei oo enää mitään sanottava. Ihan sama, mennään. Ei pilata tunnelmaa. You saw it too, right? Over scrap. Hello. Ootas, itse asiassa mä haluan tsekata, voidaanko me tehdä mitään hienoa täällä. Sulla on vielä ilmestynyt mitään uutta ja mielenkiintoista? Nää. Samat asiat. Okei. Okay. Ehkä tän operaatio. Ehkäpä se restokkaa sitten ennen sitä seuraavaa operaatio. Well, this is Big's place. I guess he hasn't made it home yet. Guess not. Hope he isn't worst casing it again. He's got a habit of overthinking things. Worrying about all the possible outcomes till his head hurts. Wouldn't have guessed. And when he worries, I worry. Anyway, let's head on over to Jesse's. I stayed up all night thinking about the reaction. Meinaatko valvoa tänkin yön? This is where Jesse lives. Men are not allowed inside. Mutta se kutsu mut. Lots of pretty girls trying to make it big on stage live here. Se on semmoinen työpaikan asuntola. Okei. Okay. I'm telling you this for your own good, Cloud. People around here love to gossip. They know about Jesse and Avalanche? Nah, it's all good. They think she's an actress. Oh, and one more thing, bro. It's all a game to her. Don't fall for it. You lost me. Life's a stage and loves to play. Se olisi niinku miesten neljä vai? Guys aren't allowed, remember? I'm going in.